Sitten on sitten tämmöinen kuin Goat Vore, vuohen huora suomeksi. Härskillä nimillä lähettää liikenteessä. Joo, Yhdysvalloista tuleva bändi, tuota New Orleansista perustettu 97. Anteeksi, Black Death Thrash Metal. Lyyrilliset teemat ovat satanismi, pimeys, uskonnon vastaisuus ja harmageddon. Itse on kuullut vähän sen kuunnellut tätä, niin kuin, mutta siis en ole sille urakalla. Mutta jos miettii tätä bändiä sille pitkällä tähtäimellä, niin tota, jos pidät tästä bändistä, niin no, Pearl Pecori, Destroy 66, Apsu, Vital Remains, Black Unwilly, Uncle Corpse, Aurora Noir, Deicide, Toxic Holocaust, Celtic Frosty, Dark Throne, Implant Nazarene, Hellhammer ja moni muu. Ja onhan minä kuullut tästä bändistä, mutta en nyt hyvin äkkiä saa mieleen, että oliko Command to Destroy, oliko mulla se kuuntelussa silloin vuonna, kun se on splitti ollut, joo. Pitkä soitto tuli 2017, no en ole ihan varma, levykannen mukaan, otas nyt, joo. Kyllä minä olen kuullut tuonkin, mutta en silleen ole koko levyjä varmaan kuullut ikinä. No en, tämä uusi levy on nimeltään Angels Hung from the Arses of the Heaven. Oh. Joo. No, sanotteko nyt näin, että tosiaan tota, niin, lähettään tällä Invocationilla, niin instrumentaali introlla liikenteessä Invocation kolmosella, niin tota, sehän on semmoinen helvetin mielenkiintoinen, vähän niin kuin kauhuelokuvissa se lähtö on, ja siitä sitten lähdetään tähän se ensimmäisen biisin Burn of Satan Flesh, niin sehän on semmoista saatanallista mättö, miten nyt sanoisin, niin kuin, ei se nyt Impalit Nazarene tule niinkään mieleen, mutta jos sanotta, niin Destroy 666 Pelk Pecori on ihan saatanasti siinä, kuulostaa ihan perkeleen hyvältä. Sitten jos mennään kolmos biisiin, ja se on Best of All the Abomination, 4 minuuttia 29. Joo, no samaa meininki jatkuu. Toisaalta kun mietin nyt tässä, kun rupen ottamaan, niin kuin, että kolme ensimmäistä biisiä, jos ei lasketa intro, siis no vitos biisikin voi olla. Se on semmoista satanammoista tykitystä, niin kuin on Pearl Pecorillakin. Ja sitten nimikkobiisi Angels Hung from the Arches of Heaven, niin tota, ihan sairaan hyvä. Että jos miettii niin kuin Death kautta Black Metal, Thrash Metalin tämän vuoden semmoisia kovimpia levyjä. Pearl Pecorihan oli ihan saatanan kova. Ja tota, tämä kyseinen Goat Vore, niin ihan keppesti männöin niin kuin vuoden parhaampiin levyihin tällä se saralla. Sitten seuraava biisi, vitonen, Death from Above on sitten taas tuota, sitten tuota niin, samalla meiningillä mennään, riffit on ja se helvetillinen, saatanallinen se lauluääni sitä äijällä, se paistaa sitä läpi. Puhumattakaan sitten kutosvisi, Ruinus on liturgi, nämä on niin saakelin vaikeita välillä laussu, mutta se suokaa ne, se minulle. Niin tota, Rungius on liturgi, niin tota, samalla meningillä veivät tämän. Mutta sitten kun rupesin miettimään, niin kun näitä on 47 minuuttia 12 biisiä, niin tota, onko ehkä pikkasen liian pitkä levy? Onko ehkä? Ehkä vähän on. No sitten 7 biisi, Victory is the Lighting of Destruction. Siinä on kyllä semmoinen meininki, että oksat pois. Voisin kyllä sanoa, että itse asiassa niin 9 biisi The Devil's Warlords, niin siinä on pikkasen vivahteita Deicidestä, että jos tuota, sitä miettii, niin siinä on niin kuin jotenkin läsnä Deicide. Miksi ei sitten myöskin tota niin, Fate of a Soulless Heartissa, niin siinä kyllä on sitten taas Pearl Pecori. Pearl Pecori on minusta eniten tämän tapainen ja yhtä ilkeä ja semmoinen rienaava tämä on. Sitten 11 biisi Nihil, se nyt on semmoinen aika tyypillinen Black Death
Death Black Metal-vivahteinen kappale. Hirveästi sanotaan nyt, että Blasphemy on tässä niin kuin Jumalan pilkka on niin kuin koko levyllä niin kuin läsnä. Ja viimeinen biisi, And I Was Delivered From The Wound of Perdions. 6 minuuttia, ja yleensähän viimeinen biisi on se, mistä sitten niin kuin tuo viimeisen sanan sanon aina yleensä, tai sitten, että niin kuin, miltä se minusta niin kuin tuntuu sitten loppupelissä. No lähdetään tuosta kannesta liikenteeseen. Se kansihan on ihan saatanan siisti. Siis kansihan on niin kuin 5/5 kansi, ei siinä mitään. Kansi on niin kuin tosi hämöinen ja tuommoinen rienaavan saatanallinen. Mutta loppupelissä niin kuin levy kokonaisuudessaan, niin omalla genrellään on niin kuin huippuluokan kamaa, että ei tätä niin kuin, todellakin ei tätä tarvi hävetä. Mutta sitten taas toisaalta keskimääräinen biisien pituus ja yleensäkin levyn aika, niin ehkä joissakin biiseissä se olisi saanut olla lyhempi, mutta näin maalikon mittelistä, niin se on 3/5. Että tämmöistä musiikkiakin kyllä kuuntelee, mutta jos et ole tämmöisen death kautta black metal musiikin ystävä, niin et kyllä jää pois paljosta paitsi, jos et kuunteliskaan. Mutta ne, jotka tykkää tämmöistä musiikista, ne ehdottomasti kannattaa kuunnella. Eli siinä oli God for ja Angels Hung from the Arches of Heaven. Näin.